Moi kaikille! Tänään puhutaan uudesta laskurahoituspalvelusta Kassavirta Plusasta. Mun nimi on Laurila Vesa, toimin Visma Amilin kaupallisen johtajana ja sitten mulla on mukana Johannes Lehto, Nojan myyntijohtaja. Mistä tänään sitten puhutaan? Eli käydään ensin läpi, mikä tämä Kassavirta Plus on, miten se otetaan käyttöön. Käydään vähän lyhyesti läpi esimerkkiprosessia ja sen jälkeen hyötyjä tilitoimistolle. Nyt Johannes voisi hypätä puikkoihin ja käydä läpi palvelua. Tervehdys minunkin puolesta. Tällä slaidilla käydään läpi, kuinka yksinkertaisesti laskurahoitusprosessi etenee. Laskut tehdään edelleen normaalisti NetVisorissa. Sieltä laskuaineisto siirtyy sähköisesti Noja-rahoituksen järjestelmään, joka rahoittaa laskut asiakkaan toivomalla rahoitusasteella. Sen jälkeen lasku lähetetään. Laskun elinkaaren aikana on myös mahdollista rahoittaa laskua uudelleen, edelleen valitsemalla rahoitusasteella. Sen jälkeen normaalissa tilanteessa lasku tulee eräpäivänä maksuun. Jos näin ei kuitenkaan käy, on Visma Amilin maksuvalvonta muistuttelemassa laskusta ja tarvittaessa myös perimässä sen. Jos perintäkin epäonnistuu, on viimeisenä turvana luottovakuutus. Vakuutamme siis kaikki asiakkaan myyntisaatavat luottotappioiden varalta. Miten palvelu saadaan sitten käyttöön? Eli kaikki laskurahoituspalvelun tehtävät lähtee liikkeelle NetVisorin päästä. Aktivointi tapahtuu siis NetVisor Storesta. NetVisor Storessa, kun on päästy liikkeeseen, sen jälkeen yritys siirretään tarjous- ja KYC-prosessiin. Tarjous- ja KYC-prosessin aikana yritys saa tiedot laskurahoituksen hinnasta. Sen jälkeen yritykseltä kysytään muutamia tietoja ja tämän jälkeen yritys siirretään vielä allekirjoitusprosessin, jossa sitten kaikki sopimuspaperit ja muut löytyy. Tämän jälkeen kaikki on valmista ja palvelu aktivoituu sekä Nojan että Amilin järjestelmin automaattisesti ja on valmiina käytössä sitten NetVisorin päässä. Tässä muutamia esimerkkejä vielä kyseisestä aktivointiprosessista. Eli mennään tosiaan sinne Storen lisäpalvelut-osioon, josta löytyy Kassavirta Plus ja valitaan Aloita käyttöönotto. Tämän jälkeen NetVisorin puolella yritys näkee vielä yhteenvedon tästä, valitsee tilinumeron ja sen jälkeen vahvistaa oikeudet, jolla Amil ja Noja pääsee sitten kiinni tarvittaviin tietoihin. Seuraavaksi käydään läpi rahoituspalvelun käyttöönottoprosessi. Tämä on hyvin yksinkertainen. Ensimmäisellä sivulla täytetään henkilötiedot sekä Y-tunnus. Niiden täyttämisen jälkeen lasketaan rahoitustarjous. Yrityksen tulee täyttää joko laskun tai laskutuksen yhteissumma. Sen jälkeen sliderista valita sopiva rahoitusaste ja hinnan muodostukseen tärkeä asia, eli laskujen kiertoaika. Sen jälkeen yritys saa alustavan tarjouksen rahoituskulusta ja muista kuluista. Tälle sivulle täytetään allekirjoittajien tiedot. Sen jälkeen normaali KYC-tunnistamiseen tarvittavat tiedot, ja kun tämä on valmis, varmistetaan vielä, että kaikki kohdat on täytetty, painetaan tallennetaan ja jatkaa. Kun Kassavirta Plus on saatu aktivoitua, yritys laskuttaa normaalisti NetVisorin puolella, kuten Johannes tuossa mainitsi, ja sen jälkeen laskut siirtyvät automaattisesti maksuvalvonnan piiriin. Ja tässä esimerkkinä
normaali P2P-prosessi, joka tähän Kassavirta Plus-palveluun kuuluu. Eli laskut lähtee normaalilla maksuehdoilla asiakkaille. Sen jälkeen palvelussa odotetaan tietty varoaika, lähetetään maksuhuomautus, jos saatavaan ei ole tullut suoritusta, jonka jälkeen sitten vastaavasti lähetetään maksuvaatimus loppuasiakkaalle. Tämän jälkeen, kun ollaan perinnän piirissä, palvelusta lähtee myös tratta. Sen jälkeen, jos suoritusta ei edelleenkään tule, mennään prosessissa eteenpäin ja kysellään sitten toimeksiantajalta, että mitä halutaan tehdä. Tehdään myös maksukyvyn arviointi ja sen perusteella sitten valinta, että millaisen prosessin lasku menee. Lähetetään haastehakemus asiakkaalle ja sen jälkeen mahdolliset ulosotot ja jälkiperinnät. Eli hyvin yksinkertainen kokonaisprosessi, joka kuitenkin huolehtii siitä, että laskut kiertävät ajallaan, tulevat maksetuksi, ettekä jää niiden luottotappioiden kanssa sinne miettimään yksin asioita. Hyvä. Lopuksi vielä Johannes käy hiukan läpi yhteenvetona, mitä ollaan puhuttu, ja sen jälkeen lopetetaan tämä video. Kiitos minun puolesta. Yhteenvetona vielä. Palvelu on erittäin helppo, joustava ja nopea tarvittaessa ottaa käyttöön. Käyttöönoton jälkeen rahat tilittyvät välittömästi asiakkaan tilille ja näin ollen limiitti saadaan heti täytäntöön. Kun palvelu on käytössä, niin kaikki tiedot laskurahoitukseen liittyen löytyvät NetVisorista. Mikäli tarvitsette mitään apua tai tukea ennen palvelun käyttöönottoa, sen yhteydessä tai sen jälkeen, autamme mielellään. Tässä minun yhteystiedot ja Amili on myös valmis auttamaan. Pidetään huolta meidän asiakkaiden tuloskunnosta. Kiitos.